Taiteen merkitys on varmaan se on moniosainen, kolmeosainen ainakin, että se avaa meille uuden tyyppistä näkökulmaa asioissa. Voi olla myöskin hyvin paljon myöskin niin kuin meitä yhteisönä uudistavaa, mutta myöskin niin kuin epäkohtia tarttuvaa. Se voi nostaa esiin asioita, mitkä niin kuin näyttäytyy taiteilijoille ensin. Taiteilijat ovat aika herkkiä ja sitten taide on sellainen termometri, joka niin kuin lämpömittari, joka näyttää muutoksen jo ennen kuin se tapahtuu jollain tasolla. Mutta se voi olla myöskin väline, millä tuodaan muutosta esiin ja tehdään sitä. Mutta sitten jos taide menee hirveän välineelliseksi, sitten tulee propagandaa tai sitten tulee suunnittelu, designin orientoitumatta tekemistä. Mutta jollain tavalla tällaiset uudet metodit ja filosofiat ne solahtaa taiteen sisälle helposti, koska taiteilijat käsittelee itseään kiinnostavia asioita, jotka nousee usein henkilökohtaisesti yhteiskunnallisista asioista. Ja se on kolmiosainen. Laitetaan meidän tietoista kapasiteettia ja kapasiteetti, jota me ei edes hahmoteta, asioita, mitä me ei nähdä. Se on täysin turhaa myöskin, koska sillä ei ole taloudellista merkitystä sillä tavalla. Se ei välttämättä tarvitse tuottaa taloudellista hyötyä. Se tuottaa meille uuden tyyppisiä näkökulmia ja se tekee asioista vähän siedettävämpiä ja helpompia, varsinkin tässä ympäristönmuutoksen ollessa kyseessä. Ja minä puhun taiteesta laajassa merkityksessä ihan niin kuin lasten laulujen laulamisesta lapselle, niin korkeakulttuurin, niin sanotun korkeakulttuurin sisällä olevia asioita. Ja ihmisten ilmaisee taidetta hyvin suoraan. Me tehdään graffittitaidetta, katutaidetta täysin irrallaan kaikesta rakenteesta ja rakenteen sisällä olevaa taidetta ja yksilöitä ja perheiden sisällä olevia luovia prosesseja. Se on tärkeä, erittäin tärkeä elementti meistä ihmisiä. Ja siellä on paljon sellaista, mitä me ei tiedetä vielä. Taiteessa on se mysteeri on siinä, että me ei voida hahmottaa ihan täysin sen kaikkea rakennetta ja toimintamalleja, että tulkitaan hyvin pitkällä sitä. Niistä lähtökohdista, missä me edetään.